Radalla 1 tosiaan Honda Accord ja ohjastaa Christian Sieg. Siellä kontista löytyy vanha kunnon Dynamics Pro 15-tuumainen suppari ja Aisintoinen 5-toinen Dynamicsin pääte. Luppua 135 ja 96. Aivan kannassa kiinni Sami Paavola Volvollaan. Sieltä löytyy 12-tuumainen suppari 2 kappaletta, siihen sitten pikkusen tehoa ja 135 ja 83. Eli tasapeliä tästä periaatteessa voisi lähteä povaamaan. Mikä on Christianilla tilanne? Peukku pystyssä ja samoin löytyy Samilta peukku sen merkiksi, että valmistautumiset on tehty viimeisen päälle. Nimittäin kyseessä on se finaalimittaus, se tärkein paikka koko päivässä. Pannaan siinä mittauskäyntiä ja katsotaan minkälaisella erolla se homma saadaan päätökseen. Ja sieltä taas vehkeet lähdetään soimaan molemmilla radoilla. Ensimmäisestä kun menee aina näissä sekaavissa tunnelmissa, sitten se rupeaa pikkuhiljaa hahmottumaan se erotus. Jos on hahmottuakseen, nyt kyllä mennään niin rintarinnan, että aivan satikosta puhutaan ja niinhän siinä käy, että Christian Sieg 0,2 erolla ottaa ja voittaa. Kumpikin veti aivan